tämmöinen kun muistelit, tälle kun me Lillehammeri ulkima herkkikonti. Tällä alle kuuksi saikin, mutta tietysti on musia muistiviisokan. Mä kallas joitankin muista. Tämä oli nuo, että Aastlanilles rohki, rinke munne. Ja järra muut. Vuolkasinko se on mun Lillehammeri, herkkikon uudelleen. No tietysti tapoitin ofahkista, mun lohkina, että mun fettenkään vähän aikaa jutsa näikkiin jäskalti. No joo, kun laimoitte päivänä taas tavohon rinki. Ja mun kallekin löi määmitin tien pirra jutsanta. No mä ei kaunnain molkustakaan talornistakaan. Tavaramanna puolesta. Joo. No mi patan teikalle siinä tähän liiuskin noina. Tähän kanssa ja alki tuoros rahkanit. Herkkit, taamat. Mä muistan kallekin herkkit. Tälle mun kaloin että parikin turista ikon, että musta kallekin herkki olu. Mutta ei se ole työskin nuulu herkki, kun tukku tarppas uudikki. Tällekin varra kolmallakin herkki makalikin. No ja no vähän työskin Aastlanilles hoitauja rinkistä. No mutta manneikon herkki, kun lotsko tältä herkkistä. Ja näikke ja tälle tämä hunna mobiilitelefonit. Tälle käs stora telefon. Kertaa tefiuvi holokunta. Te mun kollekin taas olko päältä. Parakamantikon herkkikunta. No mun kullo telefona kun rinki. Mun on huilahkas olko. No työske tei mun kafertiin hyvähkäli. Tän telefonalus. Joo ja musta okta herkki pohkani. Musta pohkani näillä nouhta herkki. Täsko parkkanti. Ei tämä huomaa herkki musta pohkani. Viiskin tän telefoni. No Aastlanilles. No Aastlanilles. Vielä vuonna. Muuta lämmö. Lotsoko herkkit. No mun loukan näkkälällä takan lotsona okta herkki kytsuutsuolla taas. Muluhti. Viistui ja tapoi mun huomantali pohkaniskitta. Tehkäl pohkusti. Tehkäl kuulaikuitan. Tamanna kalatakan lotsa. No. Joo ja tässä muuten mun miekalla teikon herkki kun tohku vuolikin tän Lillehammeri. Täällä oli okta vähän mikä me kiritimasineen vuolikit. Militärkiritin. Mutta teikal kaunna hekki olkusta ei taitti kiritimasiini saat. Herkki sahte kodja tohkoan kirjoita ja santa kotslytnin. Ajetaan tuotstaan tankal. Ja eli puhuti mulan pirra toukain mivuolikit. Mutta taas mä puhuti no että ei ole sattan tähki. No vähän tietysti traileri, kun tältä purmus. Mutta oli soras puolas tälle. Vuohon sama lähtsikolla, no maailma puolas. No, joo ja Aastlanillesta sihkari rinki että erää. Herkeikka liittämä huitauja ja tietysti jäärähän ne linnat. Mutta manna niin kuin herkki kun lotsoko herkki ja niin. No. Joo ja kahteli tietysti soras rahkana, mutta tohku olikin. Tämä oli nelsi hättävä nubbi. Mili muitte jovi herkki. No ja vähän muistan, että
Te herkki hoidja porra fuurit. Te tali alle parakuulan kante. Tali kyllä Suomaa fuura eilen rekto. Mutta ei halkan herkki no jolani porratit. No me teikun kaikki mi paristelimme vähän. Mutta kala tämä olikin manjumusporraat. No ja joo ja muistan tänne että aasta neljäs niin että saatiin kolmoitokko lukussa. Joikki hiehkallista. Voi loppele hiehkalla kun me oli tohko. Joo että kallekin joikkan moni muiste kan kallekin joikkan opulu hiehkallista. No hiekilmis kalli nohka. Pien mun kalli vailanta. Joo ja oli teillekin räähkä tänne taasadan fotbollbaani joukki taikka liiskastari pirraadan paanena viisot joukanta tälle ja myös ihka taikka ralla höjtaaler viisoras rietsä ja te kalkka joktolmai joidjut koutuvan tämän fotbollbaani tämä oli mahkasti nuote että kun meidän toppekalkatan öppningsceremonia suotsi, tällä mahkasti ailohos me suotsi loppe koutu. Ja alkaa me vuotsi tämän lusaa. No, mipa tällä liikalla. Tällä liikalla, aasta neljästä kalli tällä alkuraisi jotain muin nähtä. No sammat on vuoja, sammat on toppevuojat, outtemosta. Mutta mikä on näin tämän olkossa, että tahurokan rekta, kalla föttikal härkiimi määrillä. Tänt kiimiskalka outtas toppi vuotsit. No. Ja meidän työski pohdimat, miltä härkäikkaavat. Täli miskään lekkellä härkki. Täli Johan Martin ja Nils Matti Seira. Kaaren Nytsi ja Matti Saara ja Peter Sokki ja myöskin monta. No, ja taikaisatis pääntä, mutta tältä manna. Tienluusa vuotsi herkkinä. Juona. Te liikus tengälääkin. Tässä tein koiskin vuoteen. Muutahan tällekin mi vuotsin tän olemaan. Kan mun jo vuotsin, kan jon jollakaan jäikalan olemaan. Ranttaivä julkki tuossa. No, mipa tän teli. Teli tietysti sielkäs, mutta tää katkan katoppe. Vuotsit. No. Joo. Ja se pohtii tähän aikiin, kun meidän katkamme puolikkiin. No puolas maino puolas tietysti. Näitä kalmana ei puolas tietysti herkkit, lojes herkkit, trailarit ja bitsit. No ja mä jälleen Nils Peter ja Nils Martin tämän manjemustrailarit. Jahkan tuli manjemustrailar. Joo ja ollimme johkamohki. No mipa teille etsii, no mä jahkin ruuaimelän johkamohka ja mun jahka mä leimme vahkuvissa loppi. Kun näimme tämän karttiluhteen. Tää liikan takka viessolaikas, vasta mä kähtsäleimme voinnasti hioltiin. Mä katalin upuoles. Souvapuolessa mun nostaa källi aina. Mä katalin jänkki puolessa. Te liekka takkas tuoramailme vihtami rietsää issoras. Just tähille maanuus, niin jos piivankään orruupan. Tällekin johkamohki maarähkänä tälle. No, mai finaaliminen johkamo maarähkänin ja nuo kollella päivit. No. Tällä trailer villouvan. Voi leikko juoka, leikko shältän. No ja
Tämä jalkal työske manimus ollima maimait. No ja tällä ennälläkin tällekin tamin olemaan toppi kähtsälän vuotsi tämän generalpröva. Mutta tämä hiilen tädi paapu liikstuvuonti. Aina että mun tällekin aina että millekin valjion tässä. Joko munin ollen tän aika tai liikstuvuonti. Mutta mä manimus ollimaan just tämän päivikoon. Tämä oli Gerhard Heierberg. Tämä oli mesta avlysin jollain vuotsiima. Ai tahkalmaana puolessa. No joo, mä muistan tämän Gerhard Heierberg. Muu pirraa jäpähän valtti. Ja täältä on olliit. No valmiikallakaan kähtseli tämän generalpröva. No, tahkalmaana ei huipuudessa tahkalta. Vuostas kähtsäläänsä. No minä kähtsälänän pokut. No ja tämä linua, että kun minä eikon herkki, kun tiedätte tyyrpysyttää, että hirma vaarassa nimiin. Kun minä kalkan niin kuhkis maaski, feuruli herkki. Tai ei rikta viesa liikunta. Jälkeen mun kuulen tällekin oppa faktima, joka olisi minä ollet eikon trailari. Mutta just kun minä ollekin trailari, tai heilen taas. No, että päässä nuraasis loistis herkkiä. Joo, ja likoi nuo, että tällekin muuta herkkiä, mä pääsin hikki luovus. Kuokte herkkiä. Ruohtasta eikä luottare tohko ja no se pihto auhtiita kallias. Tää huotsai peilleen manja ja tää oli nuolu muuta. Kun herkkiin juihki torres päälle. Tää tarvihi lautsaikin. Mutta nuuppe herkki kalmaana ei jalaa kauhpuko ja pulehti ja manis ja soras kaavus tältä sieltä. Ja tämä herkki manimus ruohtei tämmöisä ei urasta. Joo, ja mutta eikö oli no junnan, eli mä näin pelloherkkiin tohko, ja sä näin tämän pelloherkkiä koutulan ja myösä ei ole. No ja tämä herkki oli pohtan tämän pelloherkkilussa ja tämä oli hiinonta lautsi kittää sanoi, tatkalli nopepäivän poveltse. No tatkal mä näin puolessa. No, täällä puhutaan haiki, kun minä kalkat vuotsit. Toppe. Muistanko minä lenkkuimet herkkit. Te mikä kaunahimme holkkustan, että taas kun saattaa sihkarastit. Ja nähtä sihker raddepaattiin ja unna ruomaattiin ja liikepaattiin. Aina jos rähkä suotiin. Täällä on paha njassalla patselaisaakin ja saattaa no pääs aisaa päälle sieltä. Ja raddepaattaan semmo just rähkä suotiin ja naat kalpeassa. No ja mi loukaimme vielä jaloppekaan. Mi verti taas kähtseli tämän purmuusan maimi saahti. Aina haupa maili mi min juovua mieltä. Kun mi alvuolikit ja kalka huotsit. Ja tälle se tohkolaatsi. No, se minä täällä vuolkima. Okta tenkä mai munin muistenu sihkari. Lään kun mun manjel jutsan tämän voi takaima kun mitään. Vaulosteimet ereäkin. Tää niin nako muistit. Mun on ollut muistimme mie vaulostan. No minä täällä vuolkima. Täällä huijalla luhkaa vuolos. Tietysti. Ja mun tällöin teo souttimusta. Ja mun aina, tiedätkö tällä aina, no täällä kyllä leikka pultti, että
Te bröttekantti tuohkin seera kokkoinoi ja kuosait tuohkin ja pissut tennit. Ja pissut käikkuin ja mutta taas maitike. Mutta mukaan kuulen tekolimme kärkän uotsi. Mä mun oin nauhta puolehti eli vielä tässä juodju, kun me jotkin. Mun lokan kalikoi vaarasani ja minti. Mä loukan jätte täällä liidenjalakin, että opa maille me aina tiin jouvua mieltä. Jos puhutte terroristat, vilken min stoppihti, kun me mannamme vuorossa. Teinä siltä. Fakteman toppe. No det minä aika lollima terävän tohkolan. Tän skiljui, tän stora maailmi Joussalos. Nattakal. No. Ja täällä puhutiin haikki, kun me aika huotsi huolkit. Te tähte Gerhard Heijerberg alki jorovuute mikrofones. Ville höjtala tälle ljus. Ja lohka. Kära tv-seere över hela jordkloten. Nu kommer samerna med sina reinstyr. No. Ja rahpasi ja stora maailmi jokussa. Meidän tällensä läihka olmos nuolu ja nu jouka toppää ja tokotarja paljon kähtsät. No vailluhus joika ei lohko. Tiuski. No ja altki tiuski joikat. Joo ja te kalkemme mi vodjat. Tän olmos johkaja sisään. Ja muussi nuulmaimme lotsida härki, että tällensä tohkulaatsi. Te mun mannen reihki. Ja oli nuoret, että mun härki kähtsti, ne jokon näreäkäs. Kähtsti oli kakami. No jokon tällä reihki johkidan alamalaatsi. Vielä al tällä. Ei mä kalotjo vuolikin. Tai jotain jolki. Tai kalli. No vähän kalli. Ja vähän kalmaa näin huipuudessa. Mun kalikin vuotsi penna kärtti pirra. Ja te kalikin te svinnisti teinä herkkiin tohkaan ailluhuotselusami koutulle. Ja muistan kun mun vuotsin, kun mun vitsin kielä nuo. Ja te takkar olo mut johkili, olo mut nuihki, takkar parrumanna pirra. Niin. Joo, det mun tietysti stiuristin tän herkkiin johko ailluhuotselussa. No ja mullekin toukkaan takkar sparkikaa maikki jollaikai. Takkar voin kakka njalkaasti, jos muherki alkaa fjällätit. Mullekin jo huskan tänne, jos muherki alkaa fjällätit ja muisattan tolle tänne, että njui tolle nie kiehpävuolle, no kuohti joikin älä tolle nuo. Ja mun aiko niesvel nuopitsa tie, niediä kielinti. Että voi jutsi, tiedätkälle vaara nie kalkkai. Mutta mun juotsein tän herkki nie jalmi houti. No tahi kalkkasa hoini hima itsekin. Te herää herkki, kolla jauhkii joukkos tän verrais. No ja muistan tän oivalilohkan. Se on kalvalta, kun se joukkos mannet. Se on kalvalta kahpira veleere ja linna kahpirin pitää nuolua. Ja nuuta kaipaanni. Ja anta kalli huisaumaa lahkalta. No ja. No tämä ei olisikaan illuhoitsen vuodsaimme. Ja muherikin ruohtasta. No jutsin just peräkarraasi ruohtasta ja chaukki ja tapaattimasta kalkaa kessastit. Saata kahtsa vellu. Mutta atkalman ei huipuolesta. No eteen. Takkalman ei.
Joo, ja kun te kärkkemme vuotsima, leimme liso kärkänti. Tämä vulkkiima äämirin kaupuki. Ja muistan toppeli olmus nuu issoras olua, että hiilen sa tohkulaatsi. Muistan näämiä tavalla kielas. Jos mettäräkin manneire, näin musa kaunaväntä. No ja mai leimme nuu jäntissä toppeli puhka heiko huuma ja täällä ei hujaret tätä. No. Ja tämä kälikin tien muisteli, meillä rahkalan läirällä, kun tamjösää nukantiin. Missä ei oppe koavit, vaikka kuinka monta laavut. No, ja loppellekin mistä ketä vuotsin paani ja herkki ja mun puolesta kalli takkara, että hiljensä tohkulaatsi. Tämä lohkeeli 4 graada puolessa. No, puolessa murhkuu takkara joi, no kun laukimeetterä juohki kuului. No, ta turista, että hei, missä kalmiin nopa kaunankin puhkäkin, heiko kauna mintä. No, te ei pohta nuolu olema, kun millin huorataan. Ja teuskedät palkkaammin mikkeli lohpiluvun, tämä ei teuskin niin ei vuolos, tämän käätsiltä. Mun toivon nuoli. No, joo, ja mä valti mihin hui puuris vuosista loppelilla hammeris. Mun hui olo muikun kielle keire lilla hammeris. Ja ne usoumaan kun millet pohtan tohku ja jäädä ihmiin pirra. Ja no missä sitten hirma touttuisin. Nää miehtää maailmiin. No tieli tuolla stora tahpaus tiehkältä. Että mun jääkän kala tieli stora kun niin ne mikki ja päässä tohko ja opa noriki. Stora kun niin jaihis saamelätseitä. Tämä aikka muisteli teitä ja vuotsi loppelan opening ceremoniasta. Täli Matti Saara Karasjoko Seire Junnan, Nelsailu, Junnana paremmin. Peter Schokki, Nils Peter Nismahte, Karen Nytsi, Jona Andreas, Ellen J. Eira, Astrid Tyri Köyp, Inger-Eli Nytsi, Leemä Juhan, Oiva, Mikkel Persson Kainu ja Löski Mund.